kaiken kaikkiaan niin tämähän on. Hyvin nostalginen hetki tietysti. Hyvä. Joo. Mennään kysymyksiin. Nämä ystävyyden kiitoksen lämmön sanat, jotka kansalaiset teille ovat sanoneet, kiittäneet näistä vaikeista vuosista, kovasta työstä Suomen ja Salon puoleksi, ei ole ihme, että se liikuttaa. No, näin on. Kyllä. Paljon vanhoja muistoja ja tuttuja teemusta. Ja varmasti se lämmittää. Miksi te valitsitte juuri Salon viimeiseksi kohteeksi? Kai samasta syystä, josta se oli ensimmäinenkin. Ihminen liikkuu aina lähellä juuriaan.